Meillä on suojat meni alas, kun toi meni hyppimään tonne. No, ollaan vielä johossa. Toista yhdellä. Se on yksi enemmän. Nyt on tasoissa, parasta jäädä tänne. Kutellaan, että se yksi paunaa tänne. Ei näy tuolla vielä. Sinne hiipii täällä. Tuolla. Jep, sieltä tulis. Squid. Mikä tää oli Goldfish? Goldfish. Squid tulee tuota pihan vasemmalta. Ne molemmat tulee no. Sieltä. Tuolla tekee jotain pihan. Menemme piiloon. Se enkin näy mun takana. Siinähän se on. Siinä on siis vähän levyempi liian lujaa se. Peruta vähän. Jep. Nyt hyvä. Hyvä tosta vähän liekki. Oh shit. Mentiin aika nopeasti alas. Joo. Ne molemmat keskittulet meihin. Me ei sinne paljon voi tehdä mitään. That's a fucking pass. 3-2. 3-2. Tämä kaveri on tuolla vielä hengissä kuitenkin. Yltää justiin. Okei. Pysy vähän kauempana niistä. Kumpikin on piilossa. Sanoo, että odota tuota kaveria. Tuolta tulee tuo. Ja tuolta tulee tuo. Kumpa ammuta? Tuota. Se tulee nopeasti. Jep, nyt ammutaan tätä toista. Tää rämmätä meitä. Jep. Tuolta tulee taas yksi. Muuta meni ase. Siellä. Oi voi voi voi. Ei ole sitä kääntämään kunnolla. Kaikki on oikein palasina. Jep, me ei pysty liikkumaan mihinkään. Jättää miinojakin tänne. Jep, ei hyvä.
en tiedä. Ei kuulu juuri mitään. Fuck. MS Trust. Hetkonen, mitä sitä nyt onkin homma? Sun on kyllä tää mappi tässä. Waiting for captain to deploy. Just. Mielenkiintoista. Eikö se toimi? Mä en pysty tekemään mitään tässä. Ai jumittu tähän. Mitä tapahtuu? Lähetäänpä sitten. Thank you, chaps. We'll be continuing just some other time. And thank you for watching.